Terveydenhuoltoalan kyberturvallisuuden pilottiharjoituksessa testattiin Healthcare Cyber Range-hankkeessa suunniteltua ja toteutettua kyberharjoitusympäristöä. Samalla harjoitetaan terveydenhuollon toimijoiden kykyjä vastata laajoihin ja monimutkaisiin kyberhäiriötilanteisiin. Harjoitus, mitä tässä pilotoidaan, on osa Healthcare Cyber Range-hanketta, tutkimus- ja kehityshanketta, joka on EU-rahoitteinen, EAKR-rahoitteinen hanke, jossa on mukana laajasti eri toimijoita. Kansallisesti niin sairaaloita, sairaanhoitopiirejä, valtionhallinnon organisaatioita ja myös yrityksiä. Meillä täällä JAMKilla, IT-instituutissa, JyvSecTech-toiminnassa on paljon kehitetty suorituskykyjä, erilaisia ominaisuuksia just tämmöisten tutkimus- ja kehityshankkeiden kautta. Ja se on osoittautunut erinomaiseksi hyväksi tavaksi kehittää esimerkiksi harjoituskokonaisuutta ja siinä tarvittavaa teknistä infrastruktuuria. HCSR-pilottiharjoituksessa tehtiin semmoinen sote-ammattilaisille oma pieni skenaariosisältö, jossa harjoiteltiin teho-osaston lääkärien ja hoitajien toimintaa. Teho-osastolla, jossa on kybervaikutettu tehohoitolaitteisiin, tarkemmin sanottuna ventilaattoriin. Ja enemmänkin tarkoitus oli seurata sitä, että millä tavalla siitä tehonhoidon tilanteesta, jossa lääkärit ja hoitajat oli, niin millä tavalla aktivoituu ikään kuin tilan ulkopuolelle menevät prosessit. Ja potilaanhoito oli erinomaista ja ulkopuolelle menevät prosessit aktivoitu. Palautekyselyssä, purkukeskustelussa, mikä hoitajien kanssa tämän skenaarion jälkeen pidettiin, niin oltiin kaikki lähes liikuttoman yksimielisiä siitä, että tämänkaltainen skenaario on hyödyllinen ikään kuin siinä hoitotyön ohessa harjoitella tämmöistä toimintaa, jossa laitteisiin vaikutetaan verkon yli ja josta ne käyttöliittymässä katsottuna näyttää toimivan ikään kuin oikein. Seuraavaksi kuulemme osallistujien kommentteja harjoituksesta. Tässä oli hienosti osattu yhdistää fyysinen maailma ja kybermaailma, virtuaalimaailma. Tämä hanke on selvästi hyvin kartoittanut näitä harjoitustarpeita ja kyllä toteuttanut tämän harjoitusympäristönkin hyvin. Se on realistinen, siinä on monia puolia sekä IT-ammattilaisille, lääkinnälliselle henkilökunnalle ja kaikille viestintäporukkaakin tukevaa toimintaa siellä mahdollista tehdä. Tämä on hyvin realistinen. Tämä on erinomainen tilaisuus harjoitella sitä yhteistyötä näiden varsinaisten toimijoiden kanssa sekä harjoitella yhteistyötä viranomaisten kanssa. Terveydenhuoltoalan tai sairaalan ympäristöhän on kovin monipuolinen ja laaja ja se on ymmärrettävää, että tässä kokonaisuudessaan ei ole mahdollista mihinkään mallintaa, mutta se, että tänne on onnistuttu mallintaan ne sairaalan tai terveydenhuollon ne perusjärjestelmät, niin siinä on mun mielestä onnistuttu hyvin ja mahdollistaa tämän harjoittelun tämmöisessä sairaalaa vastaavassa ympäristössä. Harjoituksen osallistumisen suurimmat hyödyt oli juuri tämän pyhän kolminaisuuden ihmiset, teknologiat, prosessit, yhteensaattaminen. Että harjoittelu ei ole vain tekniikkaa, harjoittelu ei ole vain prosessia ja harjoittelu ei ole vain ihmisten suorittamista, vaan kaikkien näiden yhteispeliä. Tällaisessa isossa harjoituksessa, kun on kaikki toimijat paikalla sekä kansalliset toimijat että muita terveydenhuollon organisaatioita, niin pääsee harjoittelemaan sitä yhteistyötä siinä mielessä aidossa ympäristössä, että on sekä teknisesti hyvä ympäristö, mutta on myös sitten ne muut toimijat paikalla, eli ei ole niin semmoista simuloitua korttipeliä kuin ehkä jossain tämmöisissä pienemmissä omissa harjoituksissa. Suuri hyöty tällaisista harjoituksista tulee musta siinä yhteistyöhön oppimisesta. Pistetään yhtä aikaa hyvin turvallisissa ja kontrolloiduissa olosuhteissa paineenalaisiksi porukkaa ja ohjataan siihen tekemään yhteistyötä tiedon jakamisen ja ongelmien yhteisen ratkaisemisen kautta, niin se on tärkeä oppi tästä. Suurimmat hyödyt on selkeästi ne, että tässä voidaan testata ja koeajaa meidän ohjeistuksia niin, että
silloin kun se oikea tilanne tulee, meillä on ohjeistukset siinä kunnossa, että ne paikalla olijat kykenevät toimimaan siinä tilanteessa ennakoidulla tavalla, toivotulla tavalla niin, että saadaan erilaisia häiriöitä ja ongelmia ratkottua. Kyllä suuri hyöty on se, että tämä tekninen ympäristö on nimenomaan tänne mallinnettu, että se tuo tämä harjoittelu kokonaan niin kuin uuden kerroksen verrattuna vaikkapa meidän aikaisempaan harjoitteluun, että siinä saadaan nämä tekniset asiantuntijat hyvin mukaan siihen harjoitteluun ja nähdään sieltä niin kuin heidän työkalujen kautta konkreettisesti, mitä meillä tapahtuu. Ja heillä on mahdollisuus sitten niin kuin miettiä sitä kautta, että toimenpiteitä, joilla se tilanne saadaan haltuun. Oman piirin ihmisiä tapasin täällä kasvotusten ekaa kertaa ja tietenkin sitten muita kumppanien ihmisiä, niin se verkostoituminen on tärkeää. Tämmöinen harjoitus palvelee etenkin siitä syystä, että tämä on niin kuin entistä ajankohtaisempaa, tietoturva-asiat. Ja viimeistään tämän Vastaamo-tapauksen kautta meilläkin ehkä herättiin siihen, että varmasti asioita oli suojattu, mutta nyt ymmärrettiin, että myös tämmöisiin potilastietoihin saattaa kohdistua tämmöistä vihollista toimintaa ja tämmöiset tekniset häiriöt tai kyberhäiriöt, ne molemmat johtaa siihen, että toiminta vaarantuu ja vaikeutuu ja sitä kautta tämä harjoitus palvelee myös niitä muita kuin kybertilanteita. Aika moni on sitä Lahden kokemuksissa ollut mukana, ketkä tuossa meidänkin tiimissä oli joukossa, niin kyllähän se niin kuin antaa sitä kuvaa ja tavallaan realisoi sen, että tämä uhka on ihan todellinen. Ilman muuta suosittelen, ja harjoitus varmastikin on hyvinkin matalan kynnyksen harjoitus, johon voi osallistua monenlaisellakin roolilla ja panoksella. Kannattaa muistaa, että harjoittelemaankin oppii harjoittelemalla. Eli koko ajan kun suorituksia tekee enemmän, niin koko ajan tavallaan se juoksukin matkalla paranee. Niin nyt kun tämmöinen harjoitus on takana, niin näen ehdottomasti tärkeänä sen sijoituksen, että tulee tänne paikan päälle. Kyllä suosittelen ehdottomasti, että tämä on semmoinen kokemus, mitä ei tämän laajuisia tämmöisiä ympäristöjä ei Suomessa hirveästi ole. Ja kun tässä nyt vielä pari kierrosta opetellaan tätä tekemistä, että mitä se yhdessä tulee olemaan, niin tästä tulee varmasti ihan ainutlaatuinen mahdollisuus Suomessa. Tällaiset harjoitukset on tosi tarpeellisia. Ei tietenkään ainoana harjoituksena, pitää kotopuolessakin harjoitella, mutta tämmöistä ei oikein yksittäinen organisaatio pysty itse järjestämään kunnolla, niin kannatan kyllä lämpimästi osallistumista kansallisiinkin harjoituksiin. Mä uskon, että me toimijat, jotka ollaan tällä kertaa oltu täällä, että kaikki nähdään tämä todella hyväksi. Ja täällähän on kattavasti jo toimijoita, sekä sairaanhoitopiirejä että Kelaa, THL, Traficomin kyberturvakeskus. Että jo tällä kertaa täällä on keskeiset toimijat ja se tekee tästä tietenkin monella tavalla mielenkiintoisen. Verkostoituminen kaikkiaan ja sitten varautuminen, käytännön harjoittelu tämmöisiin uhkiin, jotka nyt varmaan joitain meitä tulee kohtaamaan kuitenkin, niin kyllä mä näen, että tämmöinen panostus niin, että sä keskityt näihin asioihin, oot mielellään vielä tämmöisessä fyysisessä yhdessä tilassa ja on selkeät ohjeistukset, aika hyvä harjoitusalusta, niin kyllä mä näen, että tämä on niinku todella hyödyllistä ja sillä tavalla kyllä voin suositella kaikille teille, jotka täällä sote-alalla toimintaa harjoitatte.